Niin, tehdään tämmönen pieni katsaus. Kävin tuossa Nokian panimolla, kävin hakemassa. Odotas, täytyy myös katsoa ennen kuin. Ennen kuin minä näytän. Ja täytyy katsoa. Siis tarkistaa sitten vielä. Joo. Ai, tuliko ne? Ei, no onko nää eri? Joo, ei oli ne. Joo. Niin, tällaista. Kävin hakemassa eri, no, eri makuja Nokian panimolta. Ne on alkoholittomia juomia. Alkoholittomia. Täällä tuli valot. Tällainen. Tällaista. Trooppisen raikas ja makea hedelmälimu. Joo. Tollasta. Nokian panimo. Lukee. Ja ei. Ja toisella puolella. Oi miten raikas omenalimu. Voikaa nolla. Limonaadia. Nokian panimo. No, näytin mä toi. No, ja sitten näytetään äkkiä näitä kauhean. Niin erikoinen, että siitä on vaikea kuvailla. Nokian panimo. No. Ruusujuoma. Maistetaan, mä maistan tätä heti. Mikä makusta se on sitten? Näytinkö mä tuo? Mansikko limonadi, sweet strawberry. Joo, pistetäänpäs ne. Ja koppi, mitä on. Limonadia. Jos joku ajattelee sitä, että se on limonadia. Sieltä saa limonadia. Kannattaa hakea limonaadia. Ja niin ton mä näytin jo. Joo, näytin mä tein jo. Yysikka juo. Tommonen. Näytääpäs tosta sitten. Pina colada 0,0% ananas ja raikas. Sitten tää on varmaan tuttua kaikille, että tämä on nähnyt vanilla sen kuplimaksu vuorossa. Alkoholitonta. Tällaista minttulime. Nämä on mukavia maistella sitten. Täytyypäs tehdä aina erillinen video näistä, että kun sä maistelet näitä, minkä makuisia nämä on. Mä taisinkin ruveta tällään tekemään. Kosmopolitan. Italian spritz. Appelsiini.
Yrtit. Tää on hyvä tää. Tätä kannattaa ostaa. Tätä näin. Raikas ja virvoittava inkivääri-juoma. Sun kirpeä sitruunajuoma. Aito maku Amerikasta. Rot beer. Kola vanilla. Makea ja piristävä kolajuoma. Kola vanilla. Oho. Tämä. Näytinkö mä tän jo? 0.0. Inkivääri lime. Tääkin voisi olla. No, sitten katsotaan. Pistetäänpäs nää tuonne. Noin sitten. Odotas, mä pistän nyt vähän. Katsotaan tuolla. Siis odotaas tuosta tämmöstä. Rose. Hieno, aire. Elegantti ruusujuoma. Maistetaas. Ani joo, odottu. Otamme tän toiseen suuntaan. Maistetaan. Näin. Tämä on eleganttinen ruusujuoma. Tämä, niin. Joo, hyvä. Ei mitään pahaa. Ihan semmoinen. Tosiaan, mitä tässä lukee, että eleganttinen. On sitä. Kyllä. Näin, että suosittelen ostaa se, joka juo, tykkää juoda näin. Näin. Annetaan sitten Viisi kotta viisi. Tänään. Nyt on mentävä. Ei muuta kuin. Hei hei.